täältä pusikosta kipittää esille. Silmät kiiluu yössä kuin demonin. Hellurei, heppafanit! Ja tervetuloa sumuisille nummille. Meidän hevoset on nukkumassa ihania yöunia, mutta Synkmyrsky ehkä havaitsi, että jotain muuta on meneillään. Ja se ulvonta, minkä sä kuulit jostain, ehkä voimistuu ja voimistuu. Sun edessä on unessa, hieman eri asennoissa, sinun matkaseurueesi, muut hevoset plus aasi. Miten haluat toimia? Sulla on tässä ihan pikku hetki ennen kuin mahdollisesti jotain tilanne eskaloituu. Miten? Teillä on jotain outoa asentoa, että nukuitte. Aivan, ne on locked in. Nämä pyörät on lukossa pystyssä. Okei, eli ne voi potentiaalisesti olla melko valmiita, kun tilanne tässä saattaa nyt ehkä. Mä veikkaan, että meidän kaverit ei ole saapumassa tänne nyt niin meidän kanssa hengailemaan. Joo. Niin mä, kuten hiljainen kivi vierisi niityssä, niin minä sieltä mun vanhan laavun luota mä hipellän maata viistäen ja tulen nämä ketarat, jotka täällä töröttää Nikosta, jotka ei kovin korkeat kylläkään, mutta mä tuun ehkä hievuttamaan sut kyljellesi. Ja koska mä en halua, että sä sekoat. Niin mä pehmeästi vieritän sinut sinne. Ja samalla kun vieritän sut sinne kyljelle, mä tuun sun korvaan. Ja mä en huuda, enkä säikäytä sua. Aivan niin kuin luistarissa. Emme ole siellä kuitenkaan. Olemme niityllä ja kohta saattaa olla yllätys, väitys, hyökkäysjuttu, jotain yllättävää. Tää ei nyt nosta minua tappeluun. Saattaa olla hyvä nosta ylös, mutta ei pitää isompaa ääntä tai murinaa pusikosta. Helvetti. Tai siis että hys. Nousen siis seisomaan. Ja nyt vois kaikki heittää aloiteheidon. Te olette muuten unessa vielä. Niin. Mutta saatatte havahtua tuohon ääneen. Katsotaan. Heitäks me haitalla? Itse asiassa Niin onko se kyky? kyllä se on. Ei kun mä tarkoitin enemmän siis vaan silleen, koska me nukuttiin. Niin et heitäks me siksi haitalla? Se oli mun niinku mitä mä meinasin. Ja tosi hyvä pointti. Rehellisyydestäsi kiitos. Teillä haitta-aloitteeseen. No, siis katsotaan heitäks me huonomman kuin toi. Miten mä heitän tuplat sama? Hei kato! Todellakin nukuttiin yhdessä sitten siinä. Niin. Näin. Locked in. Locked in. Jee. Mä aion nyt kysyä, mitä siellä tapahtuu ja miten etenette. Urho. Femma. Urholle semmonen vahva femma. Yes. Imitoi hanhia. Entäs Jalo? 3. Jalo, Spurt, Hongshu. Entäs Unikko? 14. 14. Se on jo jotain. Ja Synkmyrsky. 21. Oi. Syntynyt valmiina. Toi kaveri nyt lähtee. En sano varmaksi, mutta musta tuntuu, että jotain saattaa nyt. Loistavaa. Vois kuvitella myös, että sä olisit ehkä vähän muutenkin valmiimpi tähän hyökkäykseen. Joo. No niin, me lähdetään täältä. Te olette tosiaan aivan siinä niin kuin metsän rajalla. Ja tuolla minun käden osoittamassa suunnassa, eli se teidän puoli tätä niin kuin karttaa, siellä on se aukea, mitä pitkin te matkasitte. Jos sinne katsoo, niin Synkmyrsky saattaa havaita, että siellähän itse asiassa aika paljon liikkuu tummia varjoja. Ja täällä minun puolella karttaa metsän siimes on aika pimeä. Ja sieltä sä kuulet murinaa ja lähestyviä askelia. Sä toimit ensimmäisenä. Mitä aiot tehdä? Ilmoitan hereillä olivalle suunnan, ekaksi, että mistä päin ulvontaa kuuluu. Joo. Mä viittaan, että pimeydestä pahaa ääntä kuuluu ja sit nähäkarpaa sit, niin herääköhän itekseen vai tekee tökkäämässä hereille sieltä. Herätys!
Eikö? Mä sanon, että jos haluaa herättää jonkun, niin se on toiminto omalla vuorolla, mutta sitten oman vuoronne alussa te heitätte, että kuinka nopeasti te pääsette siitä hereille. Okei. Koska mulla on osumapisteitä vaikka muille jakaa, jos muita on 10, niin jokainen saisi 1, niin mä haluan, en välttämättä tapella ihan hirveästi, ainakaan näin näkyvältä paikalta. Mä voisin piiloutua ja tässä koska mulla on piiloutuminen bonarina. Voisin hilpaista jommankumman näistä hereille samantyyppisellä rutiinilla, minkä äsken suoritin, ja sitten hipsahtaa sitä piiloon jonkin sen lähettyville. Oikein hyvä ja kohtuullinen. Kuulostaa hyvältä. Joo. Missä järjestyksessä tämä tapahtuu? No, minit sattuu olemaan nyt tässä järkässä. Mä tuun ehkä herättämään spurttia ensin. Ja sitten mä Eli sä lähden sä siihen tepastelet. Mä tepastan sen. Ja annan samat infot kuin äskenkin, että tosiaan, että ulvontaa kuuluu tuosta sulosta. Ei, älkää huutako, ollaan ihan rauhassa. Joo, en panikoi. Ei, just toi on hyvä jatkaa tärinää, toi on hyvä taivuus täristä. Ja sit mä lähden, mikähän on hyvä paikka lähteä tässä silleen Tossahan noita puita on. piiloseen. Niin se on mun änkeen puuhun. No siis. Kivetä Luokan punoksalle. piirteet ja kyvyt ikkunasta sisään. Se ei ole ikkuna. Eli puusta ylös. Eli miten sä aiot yrittää tehdä tän? Onko sulla ihan... Kommallilta tasolla lähtien pystyt kiipeämään tavallista nopeammin. Kiipeillä liikkuminen ei enää maksa yhdessä nopeutta. Loistavaa. Niin vois mä lähteä yrittää puuhun. Voit, mutta hevonen kiipeää puuta aika haastavasti. Eli kyllä mä aion vaatia tästä sulta heiton. Mutta olenkin erikoishevonen. Sä olet erikoishevonen, kuten opin minusta. Ja hevonen niinku... heittää jopa pitää puuhun kiipeämisestä. Joo, se on nyt, tää on nyt, vähän naurattaa, mutta tää on nyt eräänlaista esteratsastusta. Sitä tää on. Mikä se on, paitsi este? Mitä muuta se on? Mulla on tuolla 3 esteratsastusta. Eli onko se tää puu nimenomaan? Se on se puu siinä mun vieressä, jonka ilmeisesti juurella nyt jalospurtu on jossain hollilla. Niin Aivan mieletöntä. mä täältä... Noin. Ei lasketa. Ei lasketa. Pidetään toi sääntö. 17. 17. Itse asiassa riittää kyllä. Jalasport katsoo silleen. Siis mus on 2 sutta. Toinen on sitä mieltä, että vaikeusasteen pitäisi olla vaikeampi hevosen puuhun kiipeämiseen, mutta minä tykkään hauskoista asioista. Minä kuten siitä, että saan laittaa tämän tänne. Onnekseni. Ja sä voit nyt... Hyvä, että sä valitsit just ton puun, että siinä on tommonen pidikis sulle. Mä haluaisin kuulla, että miten tämä tapahtuu. Silppaako se sen? Koska mulla ei ole hevoksenen kenkiä jalassa, niin mä saan... Miekka Suomessa. No niin, ottaa miekan, herättää, ottaa miekan, rupeaa kipuamaan. Ja koska toi puu on varmaan jotenkin sen mallinen, että mä saan mun kaviot siihen ympärille näin, niin mä voin niinku kompressiolla vaan ja saman takajaloilla. Mä myös näen, että sä voisit tehdä semmosen niin ja juoksun sitä pitkin. Se on kyllä, mä voisin myöskin vain juosta, mutta mun lihasmassa on nyt tosi paljon jalkapainotteinen. Niin, ja ei sillä, sä oot kiipeillyt aiemminkin. Niin olen. Sun aiempi lauma on kyllä opettanut. Kyllä, ne oli äsken kimpuussa. Niin Silleen hän ne kiipeää. me. Aivan loistavaa. Joo. Sä siis piiloudut vielä. Kyllä. No niin, tehäs nyt niin, että heität mulle vielä semmoista hiippailua, niin katsotaan, että kuinka hyvää sun Kuinka piiloutuminen hyvä on. piilo on. Tässä on niin paljon juttuja. Kimblessä on vähemmän. Mikä hetken tehtä 20. Ei, se on vaan 17. Vaan. Aika hyvä. Katsotaan, että miten se vaikuttaa ehkä joihinkin henkilöihin tai tyyppeihin tai kavereihin, jotka sinua voi tarkastella. Entiteetteihin. Joo, oikein hyvä. Hei, Vahva aloitus. Unikko, ei ole sun vuorosi vielä, Jaha. mutta sä oot varmasti ensimmäinen, joka tämän huomaa. Täältä pusikosta kipittää esille susi, Ei, joka
käyttää koko liikkumisensa päästäkseen ihan sun kylkeen. Eli se ei nyt tule hyökkää, mutta se murisee siinä ja vähän silleen niin kuin hakee, yrittää pelotella sinua. Siellä on hyvin rähjäinen tommonen harmaa susi, joka silmät kiiluu yössä kuin demonin. Toi on ilmanen. Heräks mä viimeistään tohon? Ja itse asiassa sä saat tosta hevospisteen. Tuolla on seuraamuksia. Sä herää. Mä herään viimeistään tohon. Kyllä. Entä Vilppu? Joo, Vilppu herää siihen myös. Ihan sama homma. Hän on tarvittiin maassa. tähän tappeluun. Toi oli hyvä tämän takia, huono ehkä muista syistä. Joo. Oikein hyvä. Unikko, on vuorosi. Voisin lyödä sitä. Yes, yritä. Säkähdän ja minun Nouset hyvin matalille takajaloille ja pistät sitä turpaa. 23. Voin sanoa, sä kyllä osut siihen. Yes. No jaa. Oho. 10 vahinkoa. Mihin sä isket sutta? Naama. Joo, se vingahtaa silleen koiramaisesti ja helahtaa taaksepäin ja näyttää, että se on aika silleen niin kuin, se on aika pihalla tosta. Se toi sattuisi aika kovaa. Näyttää aika huonolta itse asiassa. No mie lyön sitä vielä 2. Aloita kerrasta ja sit katsotaan. Kyllä. Okei, no aloitetaan kerrasta. Ja minä voin päättää sen vielä siinä vaiheessa. Mut joo, lyön. Eli Toisellakin kertaa. Bonarina. No tää ei varmaan ole 13. Ei osu. Minä lyön toisen sen kolmannen kerran. Joo. Eli menee, palaaks nyt puskiipiste? 1 puskiipiste Okei, yes. meni. Joo. 15. Se osuu. Joo. Ja nyt kun minä käytin hänen puskiipisteen, luulenko mä, että sudet on enemmän ketteriä vai vahvoja? Joo, varmaan ketteriä ehkä enemmän. Varmaan ketteriä. Okei, se joutuu tekemään vahvuuspelastusheiton 13. Ja jos se häviää siinä, niin se lentää 6 metriä minusta poispäin. Herra jestas. Herregud. Hänen täytyy siis tehdä pelastusheitto. Yes. Kuinkas omenat kiinnostaa? Joo, hän tulee epäonnistua. Joo, ja se ottaa tästä semmoiset 5 vahinkoa lisää ja lentää minusta 6 metriä taaksepäin. Ja voin sanoa, että se vingahtaa ja se lentää pusikkoon ja pyörii sinne ja sieltä kuuluu vaan surullista uikutusta. Ja sitä kun joku alkaisi hitaasti vaappumaan pois sieltä kauemmas sinusta. Mutta ne muut sudet alkaa murista siellä kovempaa. Jes, mitä sitten tapahtuu? Onko sulla muuta, mitä sä voit tehdä? Sä voit liikkua Niin, vielä. voin liikkua, mutta silleen ne, tuo on kauhean... Lähdetäänkö me pakoon? Mutta... Hyvinhän se menee. Okei. Jää siihen vielä odottamaan. Ihan pikku jutun. Ei mitään. Mä tykkään aina tosta, kun toi heittelee itseksensä jotain. Jes, huonoja uutisia. Siitä nimenomaisesta puskasta, minne sä potkosit ton yhden suden, tulee toinen. Mut... Tai tajuatte ehkä jotain aika nopeasti. Toi, vaikka se oli about sun kokoinen, se oli pentu. Koska nämähän ovat itse asiassa hurjasusia. Aivan. Kaikkien koirien esi-isiä. Okei. Ja tuo suhahtaa sieltä välittömästi sun kimppuun ja aikoo tarrata suun isolla kidallaan. Sä onnistut väistämään tän just ja just, mä luulen. Kyllä, sä onnistut väistämään. Valtavat terävät hampaat menee siitä ohi. Rohkeasti murisee pakoon pötkii se on susi, joka on sinua sellaiset 2 kertaa isompi, ehkä 3. Jee! No niin, Urho, on vuorosi. Ja sä havahdut tähän, mitä täällä on. Paniikki meinaa alkaa iskeä välittömästi. Tuo tuli jotain ihan järjettömän kokoisia otuksia justiinsa ulos. Mä joudun taas heittää. Mä en niinku tiedä, mitä tää kaveri tekisi niinku muuten. Joo, mä lähden haneen. Yes. Mikä suunta on, mihin sä lähet haneen? Tänne päin, koska tuolta toi tuli, niin mä lähden toiseen suuntaan. Yes. Sanotaan, että
mä otan pakkia vaikka johonkin niinku suurin piirtein tohon. Jep, sä ihan vaan peräännyt kyllä. Joo. Ihan vaan peräännyin nyt ja yritän huutaa näille kaikille muille. Meidän pitää johtaa karkuun! Vilppua maassa, me ei voi jättää sitä! Mitä? Mun tavoite on saada mun kaikki kaverit lähteä pois täältä. Yrität sä nyt tehdä siis mitään muuta? Jos tää susi haukkasee herra Spurttia, niin mä tuun puresta kanssa. Yes. En Spurttia, vaan sutta! Koska mun riittää mun liikkuminen tulla takaisin. Jos hän puree herra Spurttia, niin mä puren sutta. Molemmat puree herraspurttia. Tuossa kyllä aktivoisi joku hevossuusin geeni. Jos veri vuotaa. Hevonen vihdoinkin on maistanut verta. Okei, no niin, oliko se sun vuoro? Joo. Yes, Jos loistavaa. hän purraa, niin mä puren takaisin. Seuraavaksi on itse asiassa Vilpun vuoro. Ja Vilppu nousee siellä pystyyn silleen, könyää itsensä silleen, minä näin aivan kauhean pelottavaa unta, että talli räjähti ja minun kärryni. Ja se katsoo tätä sutta ja oi jehna. Ojasta allikkoon. Kaverit, mitä me tehdään? Me juostaan pois! Hyvä idea! Vilppu lähtee juokseen vaan jonnekin tohon suuntaan. Ja sieltä kuuluu heti huuto. Niitä on täälläkin! Ja se perääntyy tänne keskelle taas. Ja te todella kuulette tuolta murinaa ja sieltä kuuluu myös askelia, jotka lähestyy. Ja Vilppu... Kipä puupaikka! Vilppu voisi käyttää itse hänen vuoronsa siihen, että hän yrittää tehdä tätä samaa tässä kohtaa. Hei, mikäs Vilpun esteratsastus onkaan? Katsotaan. Hei, täällä on vahvoja lähtökohtia. Joo, ei Vilppu silleen kuopii siitä kavioillaan ja ei pääse yhtään mihinkään. Kuorimassa kaarnat siitä. Kyllä tää kohta tässä. Hyvä Vilppu. Ai, loistavaa. Sitten Jalospurt. Jalospurt alkaa ehkä vähän hätääntymään ja alkaa käyttämään hevosaistiaan, eli kattelee ympärilleen, koittaa selvittää, että paljonko täällä on sakkia, Yes, missä niitä se on nyt sanoisin tarkkaavaisuus ehdottomasti. No. Mitäs näkyy? No ei ihan hirveesti. Yksi susi. Missä se on? No, 6. Yksi susi näkyy. No siinä on yksi aika iso susi ja ihan ainakin Vilpun mukaan tuolla on myös. Ja itse asiassa ulvonta alkaa kuulua aika monesta suuntaan. Itse asiassa sä et ole ihan varmaan, ehkä pikemminkin missä niitä ei ole on tällä hetkellä. Alright. Onko siis, niin joo, eli ei voi varmaan sitäkään tietoa. Ei voi tietää, kyllä. Okei. Sulla on semmoinen, että ehkä väijytys. Joo, Jalospurt varmaan sit, koska ei tässä nyt ihan näyttää vähän silleen heikolta, niin käyn tuon isomman suden kimppuun sitten. Aivan loistavaa. Puskii. Yes. Ja pistätkö sä sieltä kaviohyökkäystä meille? Mä tässä kohtaa nyt vaan rupeen kavioimaan häntä. Yes, heitäpäs kaviohyökkäys. Kaviohyökkäystä. Joo, niin sit se on 12. Ei osu. Joo. Äitkö tehdä muuta? Onko sulla mitään, mikä toimii Bonarilla esim? Mä näytän sille keskikaviota. Joo, aivan. Ei muuta. Yes, se on aika iso olento ja no, mä tiedän, onko Jalo tapellut ihan hirveästi tai aiemmin myöskään? Jos, mielikuvituksessa ainakin. No Fantasiassa niin, se on sen alku. Sitten me lähdetään uudelle kierrokselle. Synkmyrsky. Kerro mitä seuraavaksi. On ja katselee. On hiljaa. Hiljaa on puussa on. Ja mä voisin myös tarkastella ihan niinku, mä en pysty ehkä nyt kommunikoimaan täältä käsin mitenkään ihan hirveän tehokkaasti, mutta mä voisin myöskin vähän tsekkaa täältä korkeuksista. Sä oot korkealla paikalla. Kuinka paljon tässä nyt on susia? Yes, tarkkaavaisuus. Tarkkaavaisuutta. Se on nyt se. Olisiko se edulla kumminkin, koska sä oot puussa? Niin, Tässä tää kohtaa hyvä alkaa ykkönen. neuvottelee, kun heitetty jo. Ei, mutta toi on musta ihan hyvä diili. Toi on musta järkevä, koska sä oot todellakin näköalapaikassa. todellakin on. Niin joo, mä ostan tän. Tää on ihan hyvä. Ja mä en nähnyt sitä. Kyllä. Joo. Mä vaan aistin sen. Joo. Joo, mäkin aika hyvin aistin, mitä sieltä tuli. Joo, mun mielestä te voitte myös pyytää noita etuja, jos te keksitte hyviä perusteluja, koska mä en välttämättä aina myöskään keksi. Marginally Mutta toi musta ihan järkevä. Niin.
7. No tossa on yksi aika iso ja pelottava. On. Saatko se samat informaatiot? Samat, että varmaan täällä suunnilla myöskin on. Mä sanoisin, että tuolta sä kyllä ihan vaan, koska sulla on parempi näköyhteys. Sä näet, että itse asiassa täällä on yksi, joka on silleen jo näin lähellä kuitenkin. Okei. Muut ei tiedä sitä. Iso. On puussa ja näkee. On puussa. Mun tekisi mieli sulla on sinkoa vaikeampi. miekka täältä korkeuksesta. Tiputa miekkaisen. Heittää se miekka. Mun tekisi mieli tähdätä ja... Pudottaa miekkaisen päällä. Aiotko sä tehdä niin? Joo. Kyllä Mä oon siis tehnyt, niin, mä en ole tehnyt toimintoa vielä ollenkaan. toiminto on hyökkäys, olisi sun toiminto esimerkiksi. Fuck. Ja sit toisaalta mahikset, että sudet osaa tulla puuhun, niin marginaaliset uskoisin. Joten mä voisin tosta kurottaa kyllä lehdestä yli ja tiputtaa tämän miekkani tähdäten suden kalloon. Aivan sairasta. Okei, no niin, se on heitto. Tää on vaan ketteryysheitto, eli laitat sun ketteryysmuuttajan noppaan. Joo. Ei tuu mitään pätevyyksiä, koska Jee, nyt kaverit hyviä ajatuksia Korkeata. tänne. Nyt korkeata. mä huudan, jos tää Nyt miekka olisi tekee ehdon jotain. 20 paikka. 20 oisko? No ei. Siläinen. Oi himputti. Vitsiläinen. Ei, se on sitten vaan 7-arvoinen No niin, miekan pudotustemppu. se miekka putoaa ihan siihen suden viereen silleen. Yes, se on nyt siellä. Yes. Mä sanoisin, että jos sä haluat, että toi susi ei tiedä, missä sä oot, sun pitäisi piiloutua uudestaan. Mutta Kuulostaa oikein hyvältä. Menee takaisin pusikkoon. Vetää pään piiloon tonne. yes. Teet sä mitään muuta? Ei. Piilottat. No niin, loistavaa. Se on tämä susi toimii tässä nopeammin täällä. Aivan. Ai. Sehän Vilppuu. liikkuu siihen vilpun luo ja se aikoo yrittää purasta vilppua. Ja se kyllä, voin sanoa, osuu vilppuun. Ai saakeli. Pitikin ottaa se mukaan. Ja jättää se sinne markkinoille vaan hengailemaan sen torin laidalle. Niin, räjähtämään talliin. Ei, kun siinä on sinnekin hollille. Sieltä se on kotoisin. Joo, se puraisee vilppua. No niin. Yrittää myös tarrata kiinni vilppuun. Ja onnistuu. Se pitää vilpusta kiinni oikein purastusta satulasta läpi ja vilppuu silleen, ouch! Ja se alkaa vähän retuttaa sitä siinä. Tää susi ei tee mitään muuta. Okei, nyt alkaa vähän pelottaa. No niin, se oli sen suden vuoro. Sitten unikko. Miehen yllä, vai enhän minä taida yltää tuohon toiseen suteen. Mä luulen, että sulla on nyt ihan oma susi kyllä hoidettu. Toi susi on niinku halaamassa sua tossa kans. Niin. Vähän nuuskii tosta niskasta. Miettii, että voisiko tästä puraista. Ikävää kersaan. Mie haluan mennä auttaa vilppua, mutta en pysty, niin mie vaan lyön tätä minun sutta toiminnollani 21 osumiseen. Se muuten osuu siihen. Tapas se. 5 osuu 5 edestä. 5 vahinkoa Joo, 5 tälle vahinkoa. kyseiselle sudelle. Kyllä. No niin, se susi ei hirveästi horju siitä. No ei. Se tulee vähän vihasemmaksi. Kiva. Mie Teet sä muuta? lyön lisää. Lyön lisää ja 10 ei osu varmasti, niin käytän lisää puskipisteitä siihen, että lyön Come on nyt. Come on, tiikeri. Sä oot hevonen. 18 osumiseen. Osu. Yes. Sitten lisää 4 osumapistettä vahinkoa. Ja nyt se tekee ketteryyspelastusheiton vaikeusaste 3, tai Yes. sitten se menee Tai vaikeusaste varmaan enemmän kuin 3. toista. Yritin livauttaa. Joo, kyllä, 13 ketteryydestä. No se susi heitti tästä tämmöisen ehda ykkösen. No niin, se on sitten maassa. Oota. Kuinkas kauas se lentää? Ei, tämä on ketteryyspelastusheitto, niin sitten se menee Menee maihin. nurin. Se menee maihin, se Maihin. ei lennä poispäin. Se Yes, näyttää maihin. eli sä vaan silleen potkaset sitä naamaan ja se kiepsahtaa Kyllä, tähän. nyt siihen on etulyömiseen, eiks vaan? Kyllä. Joo. Onko se, että saako se nytten maasta lyötyä minua, jos minä astun lähemmäs vilppua? Sanoisin, että se voi yrittää, mutta silloin haitta siihen. Okei, minä pysyn tässä. Yes. Aivan loistavaa. Joo. Se oli sitten Se vissiin oli unikon kyllä. vuoro. No niin, toi kyseinen susi aikoo nyt könytä takaisin
Olisi pitänyt lyödä sitä Heti sun kauemmas. perään. Ja Sun se jälkeen. aikoo purra sinua nyt kovasti ja kivasti. Se kyllä varmasti osuu sun. Mikäs sun puolustus on? 16. 16, joo, se osuu oikein hyvin. No niin, otat itsellesi puremasta sellaiset 7 pistovahinkoa. Ja voisit ihan siihen perään heittää mulle semmosen voimakkuuspelastuksen. Koska sekin yrittää silleen ottaa sua otteeseensa retuutettavaksi. Varmasti saa 8. Joo, kyllä. Puree kiinni ja alkaa riuhtoa silleen. No niin, sä olet sen otteessa. Sä voit yrittää sun vuoron aikana vapautua. Ensi vuoron. Voit käyttää toiminnon, että sä yrität vapautua siitä. Kyllä. No niin, okei. Se oli sen suden vuoro. Sitten itse asiassa seuraavaksi lisää murinaa ja ulvontaa. Tietysti. Ja täältä rynnäkkönä sinun taaksesi Jalospurt. Yksi juoksee. Se ei hyökkää vielä. Jösses. Mutta se on Se siinä juoksi paikalle. hipelöintietäisyydellä ja murisaimaan. No niin, Urho, mitä tapahtuu? Mä lähtisin, saaks mä rynnäkön tosta? Siis sulla Tosta olisi tonne. oikeastaan hyvin selkeitä maastoa, jotta sä voisit juosta. Täältä tulee rynnäkkö. Niin katsotaan rynninkö ohi. Se on ihan hyvä kysymys. Katsotaan. Kuulostaa hyvältä. 16 on ainakin todistetusti osunut. Se on 14, mutta sä et sano vielä mitään. Onko 14 osunut? 16 on osunut varmasti tähän tyyppiin. 13 ainakaan. Mun mielestä 13 ei ole osunut. 12 ei osunut, eikä 13. Mä käytän mun hevospisteen. Että mä nostan sitä. Mä haluun asua. Ne muistaa juttuja. Vihaan, kun niin tapahtuu. Ikävä tunnelma. Come on nyt. 24. Ei sentään ollut ehtä. Ei. No niin, mutta se osuu. No niin. Ja nyt se susi vissiin heittää. Nyt se heittää. Heitä sä vahinkoon ja mä heitän suden voimakkuuspelastuksen. Se on 10 vahinkoa. 10 vahinkoa suteen. Ai. Ja sehän lentää siitä kumoon itse asiassa. Noniin. Voisitko kaataa suden? Sinähän sen teit. Kellistä sen? Toinen Kyljelleen siitä. Urahtaa. Se on todellakin se on toimintakuntoinen, mutta se meni maahan. Ja sähän voit yrittää talloa nyt sen päälle bonarina. Jollei sulla, Talloa onko sen sulla päälle. bonari jäljellä? On. Tallominen on uusi kaviohyökkäys. Joo, koska se kuuluu tuohon rynnäkköön. Kyllä. Cool. Eli mä vaan heitän uudestaan osumista. Kyllä. 21. Kyllä se osuu. Noniin. Oi. 13 vahinkoa. Mikä olisi sulle ideaali tapa tälle sudelle poistua taistelusta? Se on, että se ei nouse siitä hetkeen. Tainnutan se siitä. Joo, no niin, jep. Se kalautat sitä kalloon ja se ulvahtaa ja se menee siihen tassut. Voitte nähdä pikkulinnut, jotka lentelee hänen pään ympärille, mutta just nyt ne linnut ei pelota sua, koska sinä teit ton. Minä Se tein susi ton. on nyt kellistetty. Mä liikun ja mä tuun potkaista toistakin sutta. Sulla Mä käytän mun toimintapuuskan. Kavereista irti! Päästä irti! Kapinen susi! Herra jesta. Onneksi meillä on tappelit tässä jengissä. Onneksi se juoksi ekana pakoon. 16. 16 osuu. Otatko siitä päästä irti minun ystävästäni välittömästi? 13. 13 vahinkoa. Siihen sattuu. Irti! Murisee vihaisesti. Musta tuntuu, että Urhon kaviot on kyllä enemmän niin kuin vaan sitä näykkimistä, mutta toi todettu, että oli vahvat leuat heti ekas jaksossa. Urho ei ole ehkä tapellut ennen, Ei. mutta jossain siellä sisällä on taistelijan sielu. Loistavaa. Yes, Kanavoi pelkoa sitä kautta, että ulostaa. Kanavoi pelkoa. Ulostaa. Kanavoi pelkoa. Ulostaa. Ulostaa sen tällaiseen! Ilman lisätoimintaa. jos sä ulostat, sä saat heivospisteen, koska se vie sun kuuliutta tästä aika paljon. Voin ulostaa. Tarkoitatko kanavoit pelkoa? Tää on mun uusi paras eufemismi paskantamiselle. Kakavoi. Sori, mun pitää mennä. Kakavoit pelkoon.
Mun pitää mennä kanavoimaan pelkoa vähän. Voin pelkoa. Sä huudat, riehut ja lasket allesi. Aivan loistavaa. Tää oli hieno vuoro. Jes, se oli vissiinkin Kyyneleet sinä nyt. silmissä. Yes, kiitos. Aivan mahtavaa. Jes, no niin, sitten on Vilpun vuoro. Vilppu yrittää riuhtaa itsensä tosta paniikissa irti. Ja Vilppu saa livahdettua silleen, että se satula jää sen suden otteeseen. Ja Vilppu aikoo vaan silleen niin kuin, kiitää täältä kauas. Valitettavasti tää tulee tekemään Vilppuun kyllä silleen Hyökkäyksen. vaparin. Siellä nyt kakkaa siellä pellossa sitten. Kato mihin asti. Kato mihin asti. Hepuli on nyt on läsnä Hepuli. Moro Vilppu Miinoja. Joo, susihan itse asiassa osuu Vilppuun. Irti! Millä se osuu siihen käpälälläkö? Se Siellä on suu täynnä satulaa vai mitä on? joo, siis se yrittää raapasta. Se nimenomaan raapasee. Ja raapasu itse tekee vähemmän vahinkoa, mut Vilppu pyörtyy. Vilppu on nyt nollassa. Vilppu sille. Equinox, mitä tulee? Ja on sinä tajuttomana ja Vilppu alkaa heittää kohta pelastuksia. Joo, sitten ois ystävämme Jalospurt. Alright. Inspiroituneena Urhon toiminnasta Olkaa hyvä. hän hän kavioi tätä isointa, joka on tässä lähellä, eli suoraan vaan hyökkäykseen, koska mä en usko, että mä pystyn tekemään mitään muuta. Joten... Ja nythän se on siis... Mä otan tän pois täältä. Häiritsee. Se silleen... Se kellahtaa johonkin kuoppaan siellä uikuttamaan. Ja nyt ihan siis varmistuksena, mistäs mä nyt lasken mulla on tää mun hyökkäys on tää noppa plus mikä? Hyökkäysbonus tuolla On se alhaalla hyökkäysbonus. plus 5. Aivan, no niin, jes. Sitten mä oon valehdellut vähän sen, mutta ei se haittaa, koska mä en osunut, niin ihan sama. Nyt sä osut, sä et valehtele enää. Niinpä. Kato nyt. Niin, mä osun 22 tarilla. Joo, kyllä se osuu. Kyllä mä voin luvata, että se osuu. Mä toivoisin, että yhtäkkiä Alright. nämä sudet ei keksinyt jotain Sit Super armoria. Saiyan sudet. Jos mä käytän tän ylimielinen isku, niin Sillä on varmaan aika vähän hipareita, kun minä on osunut siihen ja tuo on osunut Mutta voinko siihen. pitääkö mä päättää sen ennen? Pitää. Sun Okei, no sit mä vaan kavioin sitä. Itse asiassa mulle kelpaa toki myös se, että sen niin kuin ekan vahingon jälkeen voit käyttää sen ylimielisen Okei. iskun myös. Okei. Noniin. Huomaatkaa ylimielinen isku. Ei ylimallinen, vaan Ei, ylimielinen. ylimielinen isku. Yes. Oota, mikä näytä sitä? Se on N10. Kee? Miten sinun kaviot on kymppejä? Wow. On kuule kultaiset kengät niissä. Kyllä. Aivan, sulla on kulletut kengät. Hän on pollediini. Niin. Wow. Mullakin on 10. Niin se olisi yhteensä 8. 8. Yes, ja se on tähän suteen, joka nousi tästä just Joo. pystyyn. Se heilahtaa taaksepäin, mutta pysyy jaloillaan. Ja sitten, jos hän niinku on jaloillaan vielä, niin sit mä oon... Ja käytän mun ylimielisen iskun näin jälkikäteen. Eli sieltä olisi tulossa 2 N8. Eli mikä se näistä on? Mä en tunnista tommonen. Ei hätää. Mitä mä- me ois hyökkäämässä täällä? Mulla on niinku silleen N8 on 1. Sitten me heitään Mutta N4. Mutta voit lyödä duunia. 3 kertaa. Sä lyöt. Monta kertaa. 7. Paladiini on se, joka tekee paljon lämää. Se seisoo vielä, mutta vähän hädintuskin. Miltä ylimielinen isku näyttää? Läppäsee molemmilla kavioilla. Se on takakavio. Se siellä ulvahtaa ja näyttää olevan vähän häpeissään. Syystäkin. Yes. Mä huudan silleen, että poistu ennen kuin menehdyt. Tää kierros alkaa sillä, että te kuulette rynnistämisen askelia Tietysti. tuolta muutamasta eri suunnasta. Ja te olette tajuta, että itse asiassa tuolla pelloillahan on itse asiassa niitä ihan tosi paljon. Niiden lauman valtaosa on siellä. Ja teillä on nyt tämmönen väijytysosasto metsässä, josta te ette ehkä ihan tiedä, mikä sen koostumus on. On kuitenkin sanottava, että täällä on yksi ystävä ja tänne nousee toinen. Okay. Kuinka paljon näitä on? Ja ne ulvoo kohti kuuta, koska on aika kohta herkutella.
Hei, synkmyrsky, mitäs sitten tapahtuu? Täällä ollaan. Olisikohan täällä vaikka käpyjä? Sun miekka seisoo siinä maassa. Se on siellä, tiedätkö, meillä on kompleksisuudet on Miikan kanssa muutenkin. Se on, nyt täällä selventää vähän mun ajatuksia. Luonto, ystäväni, onko jossain lähellä käpyä, jota voisin käyttää joko tosi huonona heittoasiana tai jonkinlaisena hämäyksenä, ja sitten ehkä hipsiä alas ja juosta huit Nevadaan. Hyppää tuossa päälle. Ja sitryynistä. 4 kaviota. Mä sanon, että hyppy kyllä, jos sä nyt hyppäisit sen päälle, niin se tulee edulla se hyökkäys. Se todellakin. Se yllätyshyökkäys. Se on yllätyshyökkäys ja se tulee edulla. Ja se tulee puusta. Puun takaa. Kyllä. Joo, mitenköhän mä selviydyn puusta hyppätessä? Katsotaan. Pehmeästi, jos sä hyppäät sen suen päälle. Se on on täysin pehmeä. totta. Onko vanha laumasi antanut sinulle vinkkejä? Se on just näin. Millä mä hyppään sen niskaan? Onko se joku ketteryyspohjainen hyökkäys vai? Ei, se on nimenomaan sun kaviohyökkäys, koska sä laskeudut sen Ihan päälle. kaviohyökkäys, elikkä +5 siihen silloin messiin. Ja oliko se edulla? Se on edulla nyt, kyllä. Okei, oliko nyt? Nyt olisi parempi. Maustelen 20. Ja heitä vielä toisen kerran, jos se krittaat. Jos sä oot 20 sinne puhtaan, niin se on kritti. Sitten se on joo. Ei tuu. Ei. Mä olin niin lähellä. Se on, joo. Maustelen 20. Maustanen 20. No se kyllä tulisi osumaan. Joo. Ja vois kuvitella, että tulee ehkä vähän ekstrana. Tulee 600 kiloa hevosta päälle. Onko se siis 8 ja 6? Jes, se on N8 +3 ja sitten siihen tulee vielä erikseen se 6, kyllä. Eli noin Noita +3. heität. +3. Oh my god. Miltä se näyttää? 21. Osuu korville. niin. Mut tulee sit silti. Niin. Tulee 5. Ja mä voin sanoa, että on rokitettu aika paljon. Joo. Niin jos sä laskeudut nyt sen päälle, niin Joo. sä painat sen pään suoraan syvälle jonnekin maamultaan ja sä vaan törröttämään siihen. Mutta nyt mä haluaisin, että sä heität mulle esteratsastuksesta, että voiko niinku saatko sen tehtyä ilman, että suhun sattuu ihan tosi Joo. paljon? 17. 17 meinaa, että ottaa tästä vahingosta ainoastaan puolet. Joo. Eikö se ole jees? Putoo jaloille. Se on ihan reilu. Se on reilu, mulla on hiparetkin vielä täydellä täällä niin kuule. Sit kehtaa sehän on oikein feistellä. hyvä. Kaikki 10. Sä otat sieltä semmoset kevyet 6 vahinkoa. 6 murskausvahinkoa, kun laskeudut siellä. Puolet jäi. Ja mä sanon kyllä, että sä olet maassa. Sä joudut käyttämään liikkumisesta puolet, jos sä haluat nousta tosta ylös. Jos mä haluan nousta, enää olla. Makaa maassa ja mietiskelee. Sulla on vielä periaatteessa liikkuminen jäljellä. Liikkumista ihan jonkin verran, jos sä haluat nyt nousta. Niin, kyllä mä haluaisin nousta ja sitten Bonarina lähtee taas piiloon. Sä voit myös nimenomaan mennä piiloon. Joo, se on ehkä taas fiksuin. Joo, mä käytän nousemiseen sen puolet liikkumisesta, niin eikö se ole se niin paljon ja sitten meidän liikkuminen on, paljonko meidän liikkuminen on? 2 metriä. Eli ihan törkeästi. Niin, Sulla on nopeus 24, niin Joo. silleen... Ai vielä enemmän heijakkaa Eli minne sä olisit mennä? piiloon. piiloon tuohon suuntaan. Yes. Siinä olisi pari puuta, johon sä voit yrittää. Joo. Noniin. Puuta. Kiipeät uudestaan puuta. Taakse. Heitäpäs mulle hiippailu. Joo. Vähän vaikuttaa sillä, että me ei olla kyllä voittamassa tätä taistelua. Ja mä veikkaan, että nyt on ehkä vaan fiksuinta. Mitä? Tää on oikein hyvä tilanne. Mitä? Tää on minä, ei Urho. 19. Mä heitän tämmösen... Mä vaan pohdisin sitä, että jos siellä on siis valtava lauma siellä toisella puolella, niin se Joo, sä olet siellä tosi hyvin, mut susta jotenkin tuntuu, että näillä saattaa olla aika hyvä hajuaisti. Lisäksi, jos sun vuoro päätyy tähän, mä haluan, että sä heität mulle tähän väliin sitkeyspelastuksen. Joo, Eräästä pikkusyystä. Joo. On 7, eikö se onkin? Kiitos. Ei oo 1. Joo. Joo, hei. Sä laskeudut sieltä aika kovaa alas ja sä ehkä tossa ton liikkumisen jälkeen tajuat, että ai, se tässä sattuu ihan jonkin verran. Merkkaappas itsellees 2 tasoa uupumusta.
Ja tää meinaa nyt, että sulla on haitta sun noihin kykyheittoihin. Aha. Ja sun nopeus on puolittunut. Okei. Koska sä alat vähän klenkata siinä. Ihan joo. Kai me sit tapellaan. Ei tässä ole mitään muuta vaihtoehtoa, kun me ei päästä Tulee pakoon. ainakaan juokse ihan. Onks teillä hauskaa vielä? Mä aistin jotain semmoista niinku kostoa. Tässä aikaisemmista ekkaapelista. No niin. Teki Apua! vaan. Kiitos. Apua! Hei, tosta itse katosi yksi suusi välistä, koska hänet poljettiin maan multaa. Jos mä en ole ihan väärässä, niin siinä itse asiassa on toinen susi välissä. Itse asiassa mä heitän vähän, että mitä hän priorisoi. Tuoretta lihaa vai uhkia? Anna olla vilpun siinä. Joo, se havahtuu, että siellä todellakin hänen veljään ja siskojaan satutetaan. Ja se jättää vilpun siinä hetkeksi rauhaan. Ja se aikoo sännätä tästä suoraan sun perääsi nuuskuttelemaan hieman. Muhkean perän. Sieltä tuli jotain just. Aisti sen pelon. Miinotettu. Joo, mikä sun puolustus on? 15. Joo, kyllä se valitettavasti osuu. Jaha. Yes, ja täältä tulee tällaiset... Täältä tulee tämmöiset 7 pistovahinkoa, kun se puraisee sua pakaraan. Ja voisit heittää siihen perään vielä voimakkuuspelastuksen. Meinaatko ottaa kiinni? Meinaako ottaa kiinni? Kyllä. Eikä ota. Tarttuu reiteen. 16. 16 itse asiassa toimii. Sä saat itse riuhtastua irti siitä. Sä et ole välittömästi hänen otteessaan. Kinkku ei ole hänen. Yes, Unikko, mitäs sitten tapahtuu? Panik! Käännyn ympäri ja alan... Nyt kun minut vapautettiin siitä hampaista, kekä puri minua, niin se, joka on tallattuna maahan, niin on vaan ei! Ja käännyn ja alan lyömään toisaalta, kuinka todennäköistä nyt on, että me halutaan lähteä pakoon? Et pitäisikö... Ei me päästä pakoon, toi yksi. No toi yksi ainakaan ei lähde mihinkään. Rammaksi. Okei, niin vaan Kissamaisesti tuli alas sieltä ja... Käännyn ympäri ja alan lyömään joka koitti just, tai puraisikin juuri Kyllä, oikein hyvä. urhoa. Jos saisit ollut Nero, niin saisit mennyt sen taakse. Tää ykkönen. Jos saisit mennyt sen taakse, niin saisit saanut siitä edun, mut... Eli se ei osu häneen. Ei osu. Minä kierrän vähän hänen taakse. Eli sä yrität tehdä tähän tämmöisen Pihdin Yes. ja sitten minä lyön toisen kerran. Oikein loistavaa. Sun miekka on muuten siellä maassa, jos joku haluaa karkaa. Me kaikki ollaan niin näppäriä käyttämään sitä. Kyllä. Eli edulla. Tulee edulla nyt. Pidu. 17 osumiseen. 17 osuu häneen. 5 vahinkoa. 5 vahinkoa. Vedät nopean potkun häneen ja hän ei ole mitenkään silleen... Ei ole mitenkään hädissään. Joo, en ihmettele. Mutta ärsyyntynyt. Joo, löin 2. Vilppu kestää. Kyllä se tästä. Equinox auttaa. Ei hätää. Pysäytti muuten optimisti. Divine intervention. Tässä välissä, ennen kuin mä teen seuraavan vuoron, joka saattaa harmittaa teitä kohta, niin Ei harmittanut vielä tarpeeksi. voisin kysyä, että niin kun, kommunikoitteko te tässä keskenään yhtään? Teettekö te mitään valintoja, mitään yhteisiä päätöksiä? No ei varmaan. Sana vapaa. Mitä tässä on niinku... Pysytään tässä, koitetaan nyt, kyllä me voidaan saada nuo sudet alas. Laumasusia, ei hätää, hakataan ne. Saaliseläimet täällä. Se on Voi hyvä. olla kauhean lyhyt pelisessio, jos me häviää susille. Kaikki hevoset kuoli. Jakso 3. Ei, seasonin loppu tähän. Tää itse asiassa tulee täältä ja se itse asiassa tähtää nyt jaloon. Se selvästi vähän odotti reaktiotaan siellä ja nyt hän aikoo yrittää sinua siitä. Ja se ei saa siitä kyllä mitään etuja, sääli. Mutta paljon sulla oli puolustus? 16. Ei hätää, se osuu suhun. Ei hätää. Ei hätää. Ehdin huolestua. Eihän tässä hätää ollut. Eihän Sä tässä saat hätää. 10 pistovahinkoa hänen puremastaan. Vain 10. Mietin. All right. Ja tässä kohtaa heitä mulle voimakkuuspelastus. Heitetään. Älä jää kiinni. En mä ajatellut. Älä jää kiinni. No kyllä mä varmaan jään. Se on onkohan mulla vielä siihen plussa? Onhan mulla 11.
Joo, 11 ei ihan riitä. Sä olet kiinni hänen otteessaan ja voin sanoa, että kyllä kirpaisee aika Kankussa kovaa. roikkuu. Kyllä, ja itse asiassa ihan vaan nöyryytyksen nimissä, se muuten tarttuu vielä silleen, että sinun upea häntäsi kärsii. Ei! Ruikula häntä kohtaan. Olisiko se sitten Urhon vuoro, jolle mä oon väärässä? Urho voisi kääntyä ympäri. Oi. Voisi kääntyä ympäri tuosta. Ja meillä on tuossa nähty pihti ote ja tää puras mua, niin mä voisin purasta takaisin. Aivan loistavaa. Toki, Eli- why not? Eli edulla heitän tämän. Nyt kritti, olisi kiva. 19 oli kans. Kritti on 19! No niin. Eli tuplaat nopista tulevan vahingon. Kyllä. Automaattisesti. Tuplataan ja plus 4. Eli 16 plus 4 on 20 vahinkoa. All right. Katsotaan. 24 vahingoa. 20. Siis hänhän siis puraisi. Puret sutta. Pala lähtee. Silloin kun sä purasit sitä köyttä, niin kyllä sinun hampaat on vaan tää niin sinun... Ei sun hampaat on ne ei ole todellakaan nyt silleen prima hevoskunnossa, mutta puret, sun hampaat ehkä kärsii, mutta lihas kestää ja suteen sattuu ja se ulvoo siinä hyvin hädissään. Mutta pystyt sä tekemään muuta? En mä taida pystyä tekemään muuta. Mä oon tässä. Oikein hyvä. Seuraavaksi on siis Vilpun vuoro. Ja Vilppu heittää nyt kuolemapelastuksen. Aivan. Oi voi. Vilpulla on nyt 1 onnistuminen. Ja hän tarvitsee 3 onnistumista, että hän stabiloituu. Mutta siellä hän vuotaa hänen orivertaan pitkin niittyjä. Ei. Hänen verensä on oriverta. Hänkin oriverta. Jalospurt on vuorosi. Joo, urheasti pakoon pötkiminen kyllä maistuisi, mutta mä luulen, että tässä ei nyt auta. Mulla on tää kankkukaveri. Pitäisikö mun kanavoida vähän pelkoa häntä kohti? Ihan vaan tiiäks kostoks. Nyt turboripuli. Voinko mä bonustoiminnalla ulostaa hänen päälleen? Se roikkuu mun hännässä. Mä sallin sen. Heitä mulle sitkeyttä siitä. Pinnistän. Aivan. Ota Psyykkistä tosta. vahinkoa. Mä voin ehkä vaan syyttää itseäni, että mä tein hevoskampanjan. ei pidä teeskennellä yllätty nyt, kun tää tapahtuu. Okei, tarkistetaan vielä. Onks mulla 1 pesäs 8? Irtoaks? Voin sanoa, että se ei kyllä riitä suteen osumiseen. Se riittää semmoiseen se riittää semmoiseen löysään pieruun. Yes, se oli nyt sun bonari. Haluaisitko tehdä muuta? Haluan myös potkaista Okei, häntä kaviolla. Hän on se- kumminkin silleen takajalassa kiinni. Niin nyt mä potkaisen häntä. Joten ihan perushyökkäys. Kauheeta. Milläs tuntuu? Ehdolta 20. Tuuli kääntyy. No niin. Mä olen hämännyt häntä, joten Vahinkonoppa tähän väliin. Tuplaantuu tosiaan. Ja Teekö se ylimielisen hyökkäyksen? en voi. Ai se jaa. taisi mennä loitsuvaraukset Mulla on siihen. loitsuvaraukset loppu. Tämä kertaa 2+2. Niin se on 18 olisi tulossa. Joo, okei. Katsotaan, mitä se kyseinen susi voi. No itse asiassa aika fresh. tällä hetkellä ihan hyvin, enää. mutta ton jälkeen huomattavasti huonommin. Se kyllä seisoo edelleen vihaisena. Oliko siinä sun vuoro? No mä luulen, että mä en pysty tekemään varmaan mitään muuta. Voinko mä irtaantua, sit se varmaan haukkaa haukkaa. Se uudestaan. haukkaa sua. Niin. Mä Eikö saa sen otteesta tällä hetkellä? oon. Mä varmaan vaan solvaan sitä. Ptrö. No niin. Truptrö. Me mennään tänne uuden kierroksen alkuun ja tiedättekö mitä se tarkoittaa? Niitä ei tule lisää. Tietenkin Lisää nyt tulee sutia. nyt loputon Uusi määrä. Lisää susi. sutia. Nyt alkaa miettiä, että pitäisi juosta. Ei siis, Ja mä itse... ajattelin, että me vaan kuollaan. Yes. Synkmyrsky. Miten toimit? Ja sotia. Sulla on se kiva paikka tulla niinku tohon ja haukkaa tai potkasta Joo. Ja saisit siihen edun plus sen hiippailuiskun, mikä se Totta, onkaan. se yllätyshyökkäys. Niin.
Se kuulostaa kyllä ihan plaanilta. Toki myös tekee mieli vaan juosta. Mun 4 hiparin kanssa. Jos sä tapat ton, niin sit sulla on ihan Se on ihan totta. Joo, ehkä mä yllätyssyökkään. sen tiedetään. Tainnutat sen. Ehkä mä tapaan sen suden puremalla sen salaa takapäin. Ja mä just sieltä hipsin hänen taaksensa. Ja Mikä tää onkaan 1000-jalkaistyle. Me ollaan siinä ei siis joo, kyllä. jonossa. Tuollainen jono. Retuutat sitä hännästä. Kyllä. Eli Kahta noppaa ja... edulla, totta. Sulla on pihtiote. Kyllä. Aivan, sekin vielä. Siksi mä täältä sulle tarjoilin. Tää ei oo enää kivaa. Miksi mä heittää jotain ehtoja 20 ja... Täältä tulee 1 ja 3. Ei Sä osu. osut, Susi väistelee. Joo, yes. Luulen, että Peppu vaan. nyt alkaa tuntua siltä, että sä et ole valmis tähän. Sinua ei ole koulutettu tähän. Edes voit- sinun vanha laumasi. Sä voit myös juosta sinun bonustoiminnalla. Mut meillä on vilppu. Olkoon, ei oo enää. Mä oon kyllä Tässä ajatellut, pisteessä niin aasit sikseen, niin tiedätkö, Joo. jokainen aasit polle vaan. itselleen. Joo, mä ehkä vaan juossenen sitten. Sä voit käyttää sun bonarin siihen irtaantumiseen, Jep, taas joo. niin se ei tuu oppoja. Ei raavi takajaloillaan Joo. sua. Mihin suuntaan sä aiot mennä? Mistä me todettiin, että nyt täältä oli tulossa vihollisia? Kyllä tuolta, täältä on Siis kanssa. kaikki Ei. muut paitsi täältä on niinku toisessa. Ei kun- Metsässä niitä on vähemmän, mutta te ette tiedä, missä niitä on. Niin, se on totta. Tuolta on tulossa suuri lauma, joka lähestyy koko ajan. Kyllä. Ei todellakin kannattaisi painua hemmettiin. Mikä on hemmeti tässä kohtaa. Metsään. Niin. Metsään kohti. Ja metsässä on paikkoja, minne voi esimerkiksi kavuta jälleen piiloon. Niin ehkä mä painen Todellakin. metsään koko mun liikkumisen. Jota sulla on nyt vaan puolet. Joo, se on 12. 12 Ja vielä nykyään. vähän vähemmän, koska se tuli jo sen pikkupätkän tuossa. Ainoa, siinä tuli jotain metrejä siitä. Eli Pari hevosen mittaa tuli siitä. Joku tää on varmaan, tommonen ihan maksimi. tää on varmaan realistinen. maksimi. Jep. Huom, realistinen siis tästä No niin. kohtaa puhutaan. Tämä on todenmukainen. Näin hevoset oikeasti tekee. Kyllä, toi on niinku oikeanlainen mitta. Yes. Miten me kommunikoidaan, että okei, Ihaha. Toi sanoi ihan haa, lähti vaan painaa. Et siinä. Niin. Metsästä kuuluu ihaha asiat jostain. Joo. Sitten ois toi yksi susi tossa. Se mit. Yes. Se nyt vaihtaa kohdetta. Se tajuaa, että täällä on tämmöinen oikein hyvin syönyt hevonen. Ootko kohta oksentaa? saanks mie vaparin? Se lähtee Sä pois. saat vaparin. Sä saat vaparin. Kaikki keinot käytetään. Pissaa kakkaa. 23 osumiseen. Osuu. Saaks vapariin muuten etua pihdissä? Kyllä se tässä kohtaa toimii. Jep. Please. Ei, tuo oli kyllä parempi tuo. Täydet vahingot, koska 8 tuli nopasta, eli 11. Jos se kärsii, joo. Mutta se kyllä vielä aikoo viedä tämän loppuun asti. Se on hyvin nälkäinen, se suuntaa jalospurtia kohti. Se on aika silleen heikoilla, mutta se jatkaa. Yes, ja jalospurttia, sinun isketään tommosen pihtiotteen turvin. Yes. Se joo, ja se tekis tällaiset. Sä vaan selviit siitä, niin kaikki hyvin. Yes, sulla on sitten tulee 7 pistovahinkoa sinulle. Mitäs sä voit? Siinähän mä voin. 6 ois vielä tarjolla. Okei. Se susi ei itse asiassa edes yritä tartata suhun, se pyrkii pysymään nopeana. Sitten, kenes vuoro meillä seuraavaksi on? Unikko. Onko sulla puskipisteet jäljellä enää? 1. Saat sä, jos sä saisit ton vilpu herätettyä tosta ja sit puskilla tuhottua Niin. toisen noista susista, Miten? painella hemmettiin. Kyllä. Pystynkö mie koittaan auttaa vilpun pystyyn? Sä voit yrittää heittää hoivaamista. Tähän Niin. menee sun niin kun, toiminto toki. Joo, se on ok. Mie haluan koittaa. Onko se ok? Se ei oo ok. Do it. Se on aidosti. Hoivaaminen on 18. Hei. Miten sä hoidat vilppua? Niin se on vaan siinä, mä täytyy lähteä pakoon! Inisi tarpeeksi hyvin, että... Kyllä. Okei. Ai joo. Ja vilppu heräilee siinä sille. Hei kaverit, mä näin ihan hirveetä unta. Se Jouni.
jalosporttiseen, eli täytyy lähteä pakoon. Okei. Teikö sä muuta unikkoa? Mie lähden kans pakoon. Yes, mihin suuntaan? Tuon perään. Yes, mitä Mulla kautta on- sä yrität? Kiertämällä tuon lössin tuosta. Jep. Kuinka pahalta tuo näyttää tää kekä on niinku jalospurtin takana? Toisaalta me voisi jäädä jalospurtin taakse, niin se saa siihen edun, että me on vaan sen niinku silleen, niinku olen siinä vähän sen takana. Et on Niin siis sä tulisit tähän niinku päin. mulla on vielä bonushyökkäys, mitä me voisin kans... Potkasit tota. Minä potkasin tuota minun bonushyökkäyksellä ja toivon, että se saisi sitä vähän alaspäin, niin sitten sulla ei tarvi niin paljon. Ei osu. Ei päässyt. Eikö sulla Bonarella kuin pihti? Totta. Ehtä 20! Yes. Nyt ehtä ja... ensimmäiset. Eli mehän tuplaan tuon ykkösen, mitä tuosta tuli. Plus Yes. 3 on 5 vahinkoa 5 vahinkoa. tuohon suteen. Sekin tuuttaa vielä pystyssä, mutta se näyttää aika heikolta. Niin näytätte tekin. Niin mekin. Onko sulla muuta? Ei, me käytin minun toiminnon ja minun bonustoiminnon ja me liikuin tuohon ja on tuossa, että on etu ja hyökkää tuota vastaan. Asia selvä. Sitten on itse ton seuraavan suden vuoro ja sekin aikoo pihtiotteessa ottaa kiinni jalospurtista. No niin, se on varmaan jalosportin tarina sit siinä. Ei ole. Loppu. Yes, vahinkoa tulee. Vähän. Se saattaa heittää Nyt vaan vähän. sieltä. 12. Sä meet varmaan matalaksi. Joo. Se riuhtasee jalospurtin maahan ja jalospurt on nyt tajuttomana ja Kuidun alkaa kiva. heittämään kuolemapelastuksia. Jalosport vähän chillaa nyt. Liian chilli. Liian chilli. Sitten te huomaatte kaikki valoa. Metsän rajalta. Ihan tuolta metsän rajaa pitkin, mutta vähän kauempaa, hehkuu valoa. Ja te mietitte ehkä ensiksi, että näyttää kuun valolta, mutta sehän on aivan liian alhaalla. Tämmönen kylmä valo, jota seuraa mahtava hirnahdus, kun siellä suuri valkea ori huutaa sotahuudon. Kaikkialla teidän ympärillä hevosia, joita ei ole kengitetty. Vihaisesti huutaen häätää sudet pois. Ja yksi näistä villioreista laskee teihin katseensa ja sanoo, johtaja haluaa puhua teille. Ja tähän me lopetetaan mielenteatterin oriveri tältä erää. Heippa! Heippa! Nähdään taas!